I have not seen this guy for 12 years. Kato mitä äijä! Miten ne päästä sut vittu maa? Mitä äijä? Mikä tässä väsyttää? No väsyttää hitto meikäläistäkin. 12 years I have not seen this guy. Okei. Ai hitto äijä. Tässä on meikä kuukauden himo. Vitsi kuule ihan viimeisen päälle. Pelit ja pensseli. Patja alunen. Kaikki löytyy. En oo siivonnut. Ihan siistihän täällä. Rasvat. What is this? What is inside of this thing? In this thing, Yeah. beef. What else? Cheese. Beef and Main cheese. Beef and, mainly beef and cheese. There's feta cheese, mozzarella, 8 hours slow cooked beef, and Kalamata olives. Okay, sounds very good. No? This is one who is gaming. Karamellisoitu sipuli. Ja tomaatti. Tää naru on muuten liukas tää. Pääsen, mutta mä nyt annan ton mennä ton lapseen. I'm at the jail right now. I don't know how long. I asked the police officer, who's my nephew. I'm gonna stay here for 4 minutes. Then I asked again, why so long? And then he said I need to stay 5 minutes here. So at the end of the day, I'm not really sure how long I need to stay here. So let's see. I have a rob a bank, and I'm actually not ashamed of that. So that's why I'm here at the prison. Police officer, I don't see him nowhere. Let's see when he comes back. I'm hearing some footsteps. Okay, police officer, can I get out from the prison? What? Why? How long more? 5 more minutes? Eno, odotetaanko vähän painia? Painia. Otetaan ihan kohta. Is it good? Takatko sitä suojaa? Mä suojassa. Mä käytin oikein. Suojaa! Suoja, se ei voi ampua. Ai! Ei! Kuuluu tästä nimenomaan tossa video siihen perään.
You start from up. Up on the corner. Good job. Slowly down. Good job. Very good. Oi, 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 oi. Okay, I think I'm ready. Car is packed. It works. Let's go, New Zealand. Back, and unfortunately, you're listening to Brian FM. Jätkä, täällähän sataa lunta, hä? Kesänakeilla. Kesänakeilla vuoristossa korvatkin on lukossa jo. Toivottavasti on kovin jäässä tää tie, niin. Mutta kelpaa ainakin ajella. On nimittäin aika kovat maisemat. Tosi hieno, upeeta. Ai että! No wonder why the Lord of the Rings has filmed here in New Zealand. There is no doubt about that. Why is it? It's so freaking beautiful. Wow. Hyvät naiset ja herrat, kello on 1.17. Oon jossain päin Uutta-Seelantia. Nukun autossa. Heräsin kylmyyteen. Ja heräsin käymään vessassa ja voin muuten kertoa, että on muuten niin kaunis taivas, että huhhuh. Siis on miljoonan tähden taivas ja kuule vitsi kun voisin tän teille näyttää. On tähtisumua ja on paljon tähtiä ja Herran Jumala sentään. No hyvää huomenta rakkaat ystävät. Ladies and gentlemen, good morning everybody. Here I am in my 5 stars hotel and look at this man. Look at this. What do you think? It has absolutely 5 stars view. Even it was a little cold at the night time, but you know I have this very thick blanket, so it helped me a little bit.
And it's nice to wake up on this kind of view. There is a beach. So actually there is somebody, hey! Ei oo yhtään hassumat maisemat. Tää kattila siihen ja saadaan kato hyvät aamu chuffeli puffeli. Se on muuten semmonen juttu, että tämähän saattaa tulla pingviinikin vaikka kahville. Ei yhtään hullummat maisemat vai mitä sanot? Ja muuten pelaa muuten kuukkerikin aika hyvin. Tästä vaan. Kyllä. Hyvät naiset ja herrat, tänään meillä on lammasta. Ihan viimeisen päälle kylykset on pannulla ja sitten kun ihmettelee tätä luontoa ja ihmettelee tätä maisemaa, mistä tätä tehdään, niin purokit tossa liplattaa vieressä, niin eihän se paremmaksi voisi perjantai lähteä käyntiin. Mites teillä siellä? Onko pakkasta tai sataako räntää kenties? Ei mitään, terveisiä täältä kaunista Uudesta-Seelannista. What are we gonna buy? We got buy nice way. But okay, but you said me to hold this money. Do you have money on your pockets? No. You know, always need to have a money on your pocket. Every time, put it in your pocket. Every time need to have some money on your pocket in life. Now we are good to go. Are we? Yes. Okay, good. Let's go. But do you know why you need to have money in your pocket? You know, you never know if you meet
a nice girl, and then you can buy ice cream for her. You got it? Okay, good. We do. Whoop. Shroop. Guys, what are you doing? What are you doing? I'm making all nice and big over here. You were cleaning the wall also. I'm going to clean. You were cleaning the wall? I'm going to clean the whisk. Sana. Roodi sanoi, että pitää mennä punttisalille. Otatko vasurin vai? Ootan mä vasuri. Mitä se vasuri tolla? Tolleen on tosta noin. Kun en oo käynyt Niin, että 20 vuoteen. No niin. Hän sanoi, että on vielä patimpi kuin minä. Ei, mä niin sanon. Mä sanoin, että ei se mua voita. Okei. Okay. No niin, saa lähteä. Väännä. Mulla on semmonen käsi, että tää ei taivu tästä mihinkään. Mä voin olla tässä puoli tuntia. Niin mäkin voi. Haki sillä tärisee käsiin. Häh? Mä en ois vielä Eikö se? En mäkään vääntänyt. Niin no. No voit se koittaa vääntää. Ei, mä tässä kato päivän tässä. Äijä vääntää ruuve. Niin, Ei se aina. Ei se Mä aina. väännän ruuve. Ei tästä voi vääntää tästä mihinkään suuntaan. Ei voikaan vääntää mihinkään. Mutta ei tää tuu tälleen loppuun tää peli. Ei. Kun sä et voi vääntää mihinkään suuntaan. Niin, tää on Tää pitää tarvii pöydä, kun et sä saa... Niin onkin, mutta en mä tätä hävikkää. En minäkään häviä. Tässä ollaan. No ollaan tässä sitten. kun ei oikeesti, kato, kun sä et pysty vääntämään tästä. Pitää mennä pöydälle. Kato, voihan tässä vääntää. No väännä. Vähän voi vääntää. Tässä ei voi kato huijata. No kyllä se Jos ei. otetaan tohon noin, kato kyynärpäät tohon vastakkain. No. No, se silti voi vääntää. Et sä saa mun kättä. Voi. Et sä Ei saa. niin, mutta et sä saa munkään kättä. En saakaan. Peli-idea on tässä. Käden vääntää. Niin. Se on veljekset kuin Ilveksen. Ruoka on valmista puolen tunnin päästä. Jätkäs, mikäs meininki? Aatti, Wait. what are you doing? We gotta put some pipes in here. Pipes? Yeah. Have you eaten the... The item same. Ah. Oh. Okay, it's coming. Oh. Kick it. Oppa. That's good. Need to always take care of little brother. Torben, it's your turn. Kick it. Kick it. Potkaise se. Potkaise. Mitäs tässä on tässä sapuskassa? Kanapastaa, siinä on kanapastaa, siinä on sieniä, paprikaa, sipulia, voita, pippuria, suolaa niin kuin kuuluu. Siinä on Mikä kastike? kerma on siinä. Ja mä laitoin tähän päälle tän kun ananaksen laitoin, niin mä laitoin siihen sitä Ai siinä on ananas päällä vielä. ananas on siinä päällä. Siinä kato jää ananas kaiken sekaan. Voi Se ananaksen päällä on se sinihomejuustokastike. Oho. Halusin sulle tehdä, kato. Joo, ja sitten on valkosipulileipä, tietenkin. Siitä on ihan vaan valkosipulileipä. Ei, tää on hassumpi. Ei pitäisi olla. Aavistuksen tuntuu siltä, että ois kotona. Tervetuloa Intiaan Kankkusaareen. Ei siinä. Täällä oli 5 lentoa ja siihen
odottelut päälle lentokentällä ja